Jos puhutaan etätyöstä juridisesta näkökulmasta, niin mitä silloin sovitaan, kun sovitaan etätyön tekemisestä? Juridisesti etätyössä on tärkeää, että se tyypillisesti jää työaikalain soveltamisalan ulkopuolelle kokonaan, jolloin työnantaja ei seuraa etätyössä työaikoja. Sen takia, kun normaalista konttorityöstä siirrytään etätyön tekemiseen, on tärkeää luoda pelisäännöt, sopia joko työntekijän kanssa tai työpaikalla yleensä, kuinka paljon etätyötä tehdään, onko työnantajalla jotakin intressiä siihen, missä paikassa sitä etätyötä tehdään, vai esimerkiksi päättääkö työntekijä, että missä hän sen etätyön suorittaa. Juristin silmissä usein on hyödyllistä myös keskustella selväksi pelisääntö siitä, että millä edellytyksellä etätyön tekeminen voidaan lopettaa. Niin millaisia asioita pitää ottaa huomioon, millaisia haasteita etätyöhön siirtymiseen liittyy työnantajan näkökulmasta? Suurimmat haasteet on varmasti muita kuin juridisia. Ehkä keskeistä on se, että työpaikalla keskenään henkilökunnan ja työnantajan välillä keskustellaan ja ymmärretään kumminkin puolin, mistä asioista silloin on kysymys. Työnantajan velvollisuutena on osata ottaa esille oikea lista asioita, työnteon seuraamista, aikaansaannosten seuraamista, tietoturvaan liittyviä kysymyksiä, työsuojeluun, työhyvinvointiin liittyviä kysymyksiä, mutta ne on enemmän töissä muutenkin, johtamisessa muutenkin huomioon otettavia asioita. Etätyössä niiden merkitys vaan korostuu. Tämänkin asian pystyy juridisella hifistelyllä kyllä pilaamaan ihan sujuvasti. Mieluummin tehdään muutama pelisääntö ja sen jälkeen ryhdytään yhdessä tekemään niin kuin hyvä tulee. Eli käytännössä se avainsana taitaa olla kaiken takana luottamus. Luottamus, vastuu, siihen liittyvä valta. Kun niitä käytetään kumminkin puolin oikein, niin ei tätäkään hommaa pysty ryssimään.